kohti vaivaa, tuska syntä syö. Niin kuule meitä, ja huoles heitä, ja kaikki kansut matkaa laukulle. Ja tule vietä hetki Heinolassa, ja tule tutki täällä elämää. Ja katso tässä, se pylpylässä, sun kaikki vaivas kunhoon jää. Suoritamme perinteisen uunon lakituksen. Ylioppilaslakki päässä, niin se päähän nyt. Arvoisat naiset, kylän miehet ja muutkin paikalle kokoontuneet ystävät. Tämän tilaisuuden tarkoitus ei ole edelleenkään toimia ponnahduslautana yhdellekään poliittisesti tai vakaumuksellisesti värittyneelle liikkeelle tai yhteisölle, vaan kunnioittaa ja rakastaa kotikaupunkimme historiaa, nykyisyyttä ja tulevaisuutta. Kuluneen vappujen välisen vuoden aikana olemme saaneet median kautta todeta, kuinka innovatiivisesti ajattelevia kaupunkilaisia meillä on. Jyränkökuuron juuri esittämän kylpyveräiden marssin kertosäkeeseen sopivalla tavalla, säilyttääksemme oman terveydenhuoltomme itsenäisenä
olimme valmiita hyväksymään sopivaksi tutkitun etnisen delegaation saapumisen täyttämään teollisuuden maaltapaon ja pienen syntyvyyden aiheuttamaa henkilövajausta. Luovasti ajateltu, eikö totta? Taas nuoremman polven edustajamme osoitti, miten pelkällä Toblerone-patukalla luovasti käytettynä sopivassa tilanteessa voi ylittää uutiskynnyksen lähes kaikissa suurimmissa valtalehdissä ympäri maailmaa. No, mainoksen tehtävä on miellyttää tai ärsyttää, molemmat toimii. Suuren säidenhaltijan armosta olemme välttyneet ikuisuuskeskustelulta, saako hiihtolatujen päällä kävellä, koiran ulkoiluttamista puhumattakaan. Ja olemme siirtyneet lillukanvarsien käsittelyyn, eli vihaamaan maitotölkkiin salaperäisesti ilmestynyttä kierrekorkkia, joka ei suostu luovuttamaan hallinnoimaansa sisältöä. Miksiköhän en muista kenenkään valittaneen koskenkorva, jallu tai viinipullojen avautumattomuutta, kuohuviiniä ja hyvin käytettä simaahan saa suorastaan pidätellä, etteivät ne aukea ennen aikojaan. No, väitetäänhän, että teekkaristakin tulee diplomi-insinööri vasta, kun tajuaa, että kaikkea tarjolla olevaa alkoholia ei ole pakko juoda. Vapun katukuvaan oleellisesti kuuluvat teekkarithan eivät pysty vaihtamaan hehku- tai energiansäästölampuakaan, koska havaittua siinä kierteet he pyrkivät avaamaan sen. Jos Uuno Kailaan kaltaisia sielunsa sisältöä riimeiksi pukevia henkilöitä ei olisi ollenkaan, olisi Jyrenkö kuorollakin hyvin vähän laulettavaa. Kun aloitimme 6 vuotta sitten tämän nyt jo tavallaan perinteiseksi muodostuneen patsaan lakittamisen, ajatuksena oli antaa piristyspotku Heinolan kevääseen. Ja paikalle tulleen yleisön kasvaneista määristä päätellen olemme siinä yhdessä onnistuneet. Sydämellinen kiitos ja aplodit kaikille läsnä oleville. Tämän vuoden Uunon olemme valinneet usean ehdokkaan joukosta edelleen hyvin ulospäin näkyvistä Heinolan musiikillisista vaikuttajista. Ja vaikka silloin, kun tästä Uunon valinnasta puhuttiin ensimmäisen kerran, me ilmoitimme, että tämä valinnan kohde saa itse päättää, onko se ansioista vai liittyykö siihen pieni sarkasmin siemen. No tähän nyt ei liity minkäänlaista sarkasmia. 6 kultalevyä ja 3 niistä platinaiseksi muutettuna jo osoittaa sen. Irina, tervetuloa! Sen käyttö. Kiitoksia tästä. Mä just sanoinkin tuossa, että mä oon ensimmäistä kertaa katsomassa tätä lakitusta. Eikä tää ollut turha reissu ollenkaan. Niin. Santapukin Sipe asetti semmosen velvoitteen itselleen saadessaan samallisen paidan, että seuraavalle keikalle päälle. Miten sun kanssa käy? Oota, mikä se on? Naisten kympille. Mä en oo ihan varma. Mä mietin. Hyvä ruokapaita, on tarpeeksi jäljellä. Niin. Kiitoksia ja onneksi olkoon. Kiitoksia. Ja hyvää lappua! Eli punainen champagne ja pirskotetaan nyt ilmaan. Puolet arjen kaikkoa, champagnea pullon kun korkki poksahtaa. Ilmasta kuohumasta piripintaan, paljamme täyttyy aina uudestaan. Vappuna kun me juhlitaan, jos sulla joskus on ikävä, ikävä. Istut vain nurkassa synkänä, synkänä. Muista, et varmasti paremmat nää päivät sullekin ees hävettää. Tänään ei kannata niuottaa, eikä huomenna. Kukaan ei yksikseen surrassa, surrassa. Rullaati, rullaati, rullallalle, siis väkit pismas, kool ja hurlum, hei. Kaikki loppuu aikanaan.
lähdemme yhdessä täältä bailamaan. Joskus voi olla Suomessakin hauskaa, sisilo irti silloin otetaan. Vappuna kun me juhlitaan, vappuna kun me juhlitaan, vappuna kun me voin muuten kaikille kateellisille kertoa, että viikko sitten sain lahjaksi pullon Dom Perignon champagne. Ja kaikille todella lämmin kiitos ja oikein hauskaa vappua. Olen tullut sellaiseen ikään, että voin lausua pienen varoittavan sanan myöskin tähän loppuun, että se ei ole oppi, joka ojaan kaataa, vaan droppi. Whoa!